Kun perustimme Koitus Int-bändin 70-luvun alussa Tampereella, siinä oli Juise, Harri Rinne, Max Möller ja minä. Meillä oli sellainen vuorovaikutussuhde. Me oltiin tosi innostuneita ja me vaikutettiin toisiimme paljon. Juise opetti Harrille ja minulle, miten laulutekstejä tehdään. Jo en pelkästään esimerkillään, mutta muutenkin. Miten runopolvi tulee, miten tulee alkusoinnut, loppusoinnut ja niin edelleen. Minä opetin taas Juiselle sitten kitarasointuja, koska olin vanha tangokitaristi, jolla oli laaja sointuvalikoima. Ja Juise taas oli vähän rajallinen noissa sointumaailmassa. Hän oppi hyvin nopeasti. Opetin hänelle myös diminutiivisointuja. Ja hän kerran soitti yksi aamu sitten mulle ja sanoi, että nyt Mikko Perhana, hän on tehnyt semmoisen biisi, missä on sinä niitä nimejä, mistä saa aina vaahtoata. Ja se on nimeltään perversunoilija ja sun pitää laulaa se korkealta ja kovaa. Ja niin minä sitten laulan.